lämpimästi tervetuloa teille jokaiselle tänne meidän juhlaan. Ja kuten aikaisemmassa alussa jo mainitsinkin, minä puhun meidän juhlasta. En sen takia, että tämä olisi juhla minulle, en sen takia, että tämä olisi juhla järjestäjille, vaan tämä on juhla meille kaikille. Minulle, sinulle, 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 ihan kaikille. Sillä tämä on vapaaehtoisten juhla. Ja olemme täällä siis juhlistamassa vapaaehtoisia, jos se ei nimessä paljastunut. Ihan siihen takia, että ihan kyllästyisi tähän ääneeni tässä alussa, haluaisin toivottaa lämpimästi tervetulleeksi tänne lavalle muitakin puhujia. Ensimmäisenä saapuu koordinaattori vapaaehtoistoiminnan verkostolta ja hyvänläheinen ystäväni Anna Lappalainen. Lämpimästi tervetuloa. Kiitos ihana Jere. Hienosti avattu juhla ja tosiaan minunkin puolesta ihanaa vapaaehtoisten päivän juhlaa teille kaikille vapaaehtoisille. Ja me ollaan täällä upeassa historiallisessa ympäristössä päästy juhlimaan tätä iltaa ja myös vapaaehtoistoiminta on ei ihan niin kuin näitä viime päivien juttuja, vaan tosiaan vähän vanhempi keksintö. Eli Suomessa vapaaehtoistoiminta on ollut aina sieltä 1800- ja 1900-luvun vaihteesta asti, eli pitkän perinteen äärellä ollaan ja ihan mahtavaa. Mutta vapaaehtoistoimintahan elää ajassa, niin kuin kuuluukin, ja nyt ollaan täällä tänään. Ja tosiaan vapaaehtoistoiminta on erilaista kuin silloin aikoja sitten, ja nyt tänä päivänä on niin kuin tämän päivän ilmiöt ja asiat. Mutta kuitenkin tärkein ja se vapaaehtoistoiminnan ydin, niin se on se, että tehdään hyvää ja ollaan ilahduttamassa niitä ihmisiä, jotka on meille läheisiä meidän ympärillä ja meidän yhteisöissä. Eli se hyvän tekeminen on se asia, mikä yhdistää sitä mennyttä aikaa ja myös tätä nykyistä vapaaehtoistoimintaa. Ja hei, ihan mahtavaa, että niin moni teistä on täällä tänään sekä live-tapahtumassa että varmasti siellä linjoillakin meitä vapaaehtoisia. Itse asiassa melkein puolet suomalaisista on tehnyt viimeisen vuoden aikana vapaaehtoistoimintaa. Eli tosi moni meistä ollaan tämän saman asian äärellä, joka on ihan mieletöntä. Ja te juhlavieraat olette siis esimerkkeinä tästä aktiivisuudesta ja tästä ilon jakamisesta. Ja kaiken kaikkiaan Päijät-Hämeessä vapaaehtoistoiminta voi hyvin. Ja mä tosiaan koordinoin tätä Päijät-Hämeen vapaaehtoistoiminnan verkostoa ja meidän verkostoon kuuluu lähes 100 eri yhdistystä ja organisaatiota. Eli upea joukko jo niin näitä taustatahoja ja puhumattakaan sitten siitä mielettömästä vapaaehtoisten määrästä. Sitä on vaikea arvioida, mutta teitä on ihan hirveästi täällä Päijät-Hämeessä, joka on aivan upea asia. Ja tapoja olla vapaaehtoinen on siis yhtä monta kuin teitä tekijöitäkin. Ja tänään meidän juhlan ohjelman avulla ja kautta te pääsette kuulemaan terveisiä, vapaaehtoisten terveisiä täältä Päijät-Hämeestä. Täällä ehkä juhlavieraissakin vilahtelee muutamia tuttuja kasvoja, joita sitten tuolla videoterveisissä nähdään, että voitte ruveta bongailemaan sitten tuttuja kasvoja sieltä. Mutta tämä juhla on teille vapaaehtoiset. Tervetuloa lämpimästi minunkin puolesta ja nauttikaa illan ohjelmasta ja kaikista ravintolaherkuista, mitä täällä on, ja tietysti hyvästä seurasta, eli toisten vapaaehtoisten kanssa jutustelusta. Kiitoksia! Kiitos Anna. Hänen lisäksi haluaisimme kutsua lavalle Lahden kaupungin edustajan Maikki Suhosen. Kiitoksia Jere, ja Lahden kaupungin puolesta lämpimästi tervetuloa tänne uusittuun kaupungin sisäpihaan, niin jotka olette täällä paikan päällä kuin sitten myös siellä linjojen päässä. Arvoisat vapaaehtoistyön sankarit, joita te olette. Niin kuin tuossa Annan puheessa aikaisemmin jo kuultiin, niin me kaikki tiedetään se, että teidän tekemä työ on hirmu tärkeää ja arvokasta.
Ja nimenomaan tänään ollaan kokoonnuttu juhlimaan teitä, jotka omistatte sitä omaa energiaanne ja omaa aikaanne toisten auttamiselle. Teidän työnne on pyyteetöntä ja sen vaikutukset ulottuu kauas, jopa niin kauas, että me ei osata sitä kuvitella tai ajatellakaan. Vapaaehtoistyö on myös sydämen asia. Se on aito halu auttaa ja tehdä hyvää toisille ihmisille, ja siitä hyötyvät kaikki, jokainen osapuoli, joka siihen osallistuu. Mutta vapaaehtoistyö on myös tahtotila tehdä maailmasta parempi paikka. Teidän panoksenne, se aikanne, se mitä te annatte itsestänne, se tuo ihmisille iloa, toivoa ja tukea niille, jotka sitä nimenomaan tarvitsee. Te olette ehdottomasti niitä oivia esimerkkejä siitä, miten jokainen meistä voi vaikuttaa positiivisesti siihen ympäröivään yhteisöön. Teidän ansiostanne moni ihminen on saanut apua ja tukea myös niihin vaikeisiin tilanteisiin. Olette ollut läsnä, olette tukenut ja auttanut, kun joku on esimerkiksi tarvinnut ystävää. Olette rakentanut siltoja, luoneet semmoista yhteisöllisyyttä, semmoisia asioita, jotka antaa pitkälle tulevaisuuteen. Tästä syystä kiitän sekä omasta puolestani että Lahden kaupungin puolesta tekemästäni arvokkaasta ja merkityksellisestä työstä. Teidän kaltaisten ihmisten ansiosta maailma on parempi paikka olla ja elää. Suuri kiitos siitä siis, mitä teette. Tänään juhlitaan nimenomaan teitä ja teidän tekemäänne työtä. Kiitos. Kiitos Maikki. Ennen kuin kerron teille mitä seuraavaksi on luvassa, haluaisin teidän pohtimaan paria pientä kysymystä. Ja ne kysymykset ovat, kuten lainaan, mitä on vapaaehtoistoiminta? Nämä ovat asioita, joita voitte pohtia päässäni tässä hetken, silleen miettiä niitä, kun tämä seuraava vaihe menee. Kysymys 2. Mitä vapaaehtoistyötä olet tehnyt? Ihan yleisimmin, mitä kaikkea ylipäätänsä, vähän mitä kaikkea on sitä kerran tekemään. Nämä 2 kysymystä ovat tärkeitä, sillä ne liittyvät hyvin vahvasti siihen, mitä seuraavaksi tulee, koska olemme kysyneet nämä samat kysymykset ihanilta vapaaehtoisilta, jotka ovat suostuneet tulemaan haastatteluiksi. Eli meillä on seuraavaksi luossa videomateriaalia, jossa he vastaavat, mitä he miettivät näihin kysymyksiin vastaukseen olevan. Olkaa hyvä. No mulle vapaaehtoistoiminta on yhdessä tekemistä ja muiden auttamista. Ja itse aina pyrin siihen, että niin kuin pystyn auttamaan niillä tiedoilla, taidoilla, mitä on. Ja täällä sitten tosissaan jutellaan ja ollaan sitten, olen apuna kaikessa missä voin. Se on semmoista, mitä tehdään ilman palkkaa ja halutaan auttaa toisia jollakin tapaa. Vähän mikä tietysti on aina kenenkin oma mielenkiinto, että minkälaiseen vapaaehtoistyöhön haluaa lähteä. Mun mielestä se on ennen kaikkea sitä, että voidaan tuottaa hyvää lähimmäiselle monilla eri tavoin, helpottaa hänen arkeensa ja se on musta todella tärkeää. Kuuluu ihan mun mielestä meille ihan jokaiselle. No se on niinku semmoista vapaaehtoisesti haluaa toisille ihmisille hyvää tehdä ja tulee itsellekin sitten hyvä mieli siitä. No mun mielestä se on semmoista omasta halusta lähtevää toimintaa, että voi tehdä semmoisia asioita toisten hyväksi, mistä itse myös tykkää. Eli semmoista myös itselle merkityksellistä. No vapaaehtoistoiminta tarkoittaa sitä, että halutaan niinku pyyteettömästi ja ilman, että siitä saa vaikka rahallista korvausta. Mä ajattelen, että siinä on ehkä ydin mulle on joku omasta halusta ja että haluaa tehdä jotain itselle merkityksellistä. Ja meillä Olkassa se varmaan kiteytyy rohkeuteen, haluun kohdata muita ihmisiä, antaa kiireettömästi omaa aikaa vähäsen ja sitten saada siitä itsekin iloa. Mä tunnen tekeväni jonkin verran hyvää työtä, koska mä olen vapaaehtoisena ja mä pääsen tänne näiden vanhusten kanssa tekemään kaikkea hauskaa. Kerhotoimintaa, keskustelua, karaokea ja kaikkea muuta. Se merkitsee mulle niin suurta lovea mun elämässäni, että se ei ole tosikaan. Ihmisten auttamista
Se tarkoittaa sitä, että elämään tulee sisältöä, saa tehdä hyvää, palvella muita. Se on valtavan arvokasta ja jokainen, joka kynnelle kykenee, niin kannattaa ryhtyä vapaaehtoistyöntekijäksi. Suomi on mahtava valtio, joka kuukausi tulee eläke, vaikka ei tekisi mitään. Niitä on todella pelkästään ilosta tehdä. No minusta se tarkoittaa sitä, että ihminen voi toimia haluamallaan tavalla jonkun muun kuin oman perhepiirin ihmisiä varten. Eli vapaaehtoistyössähän ei toimita oman perheen tai suvun hyväksi, vaan jonkun muun hyväksi. Se tarkoittaa sitä, että sinne lähdetään vapaaehtoisesti niin monta kertaa kuin haluaa. Ja sitten kokee siinä sen, että saa aina jotain. No on. Siis silloin kun lapset oli pieni, niin mä perustin perhekahvilan tonne Hollolaan yhdelle koululle ja se oli semmoinen mun alkusysäys siihen vapaaehtoistoimintaan. Jos Hollolaa miettii, niin siellä on paikallisyhdistyksen toimintaa, eli siellä on vapaaehtoisvoimin toimiva hallitus, joka sitten hollolalaisille lapsiperheille niin kuin järjestää ja miettii, että mitä siellä Hollolassa just tarvitaan. Ja heillä on perhekahvila edelleenkin siellä ja sitten on satutunteja ja sitten on sellainen monikulttuurin kohtaamispaikka, missä minä itse olen sitten vapaaehtoisena kanssa mukana, niin kuin monenlaista. Oikeastaan koko ikäni, että mä oon aktiivisesti edelleen tuolla partiotoiminnassa. Mutta sitten myös lasten harrastusten kautta erilaisissa urheiluseuroissa ja järjestöissä niin on myös toiminut niin kuin vapaaehtoisesti. No tällä hetkellä olen tosissaan tässä MLL:n perhekahvilassa ohjaajana. Olen tykännyt kyllä tosi paljon. Niin, olin semmoisessa meidän paikallisessa urheiluseurassa siinä hallituksessa mukana ja järjestämässä kaikkia urheilutapahtumia. Ja nyt olen sitten vähän omasta karjalaisjuurista johtuen, niin olen yhdessä Karjala-seurassa hallituksessa mukana. Olen ollut kyllä vuosien varrella, olen ollut luottamushenkilönä, valtuutettuna tai varavaltuutettuna ja KD-porukoissa ja sitten on ollut työttömien yhdistyksen puheenjohtajana jossain vaiheessa, sitten on ollut sihteerinä jossain toimikunnissa ja tämmöisissä, että on mulla ollut enemmänkin matkan varrella, mutta tällä hetkellä on sitten karsiutunut, että nyt on ihan diakoniatyötä. No mä oon ollut nyt sellaisen 3 vuotta vapaaehtoistoiminnassa ja mulla on ollut useampi semmoinen, tää on ikäihmisiä, joiden kanssa mä oon ollut vapaaehtoinen ja tälläkin hetkellä on kaksi sellaista, joita en käy niin säännöllisesti, mutta ollaan kuitenkin yhteyksissä ja aina kun he tarvii, niin sitten he soittavat ja kysyvät, että voinko lähteä mukaan esimerkiksi saattamaan lääkäriin tai sitten mennään kauppaan tai sitten käydään jossain konsertissa. Mä oon nyt tässä SPR-toiminnassa aika paljonkin ollut, kun meillä on tää puoti. Sitten mä oon saattohoidossa. Ystävä nyt tällä hetkellä ystäväpalvelussa on. Ja sitten monessa yhdistyksessä olen hallituksessa, ihan valtakunnallisessa yhdistyksessä. Ja myös Heinolan diabetesyhdistyksessä on varapuheenjohtaja ja tällaista näin. No mä oon ollut justiin, mä veän muutamaa piiriä, harrasteryhmiä, niin kuin tää karaoke ja sitten muita. Sitten mä oon saattohoidossa. Saattohoito oli oikeastaan se, mistä mulla alkoi tää vapaaehtoistoiminta. Et nyt on marraskuussa tulee 10 vuotta, kun mun mies kuoli. Ja sen jälkeen mä rupesin miettimään, että se voisi olla ihan hyvä asia se saattohoito. Mä ajelen pakettiautoa 3 viikossa, haetaan hävikkiä Heinolan seudulta, aiemmin Lahdestakin. Sitten mä harjoitan myöskin saattohoitoa. Olen siinä aika noviisi vielä. Sitten mulla on niin sanottuja liikuntaystäviä, vanhempia ihmisiä, joiden kanssa ulkoillaan. Pidän perheille kerhoja, erilaisia kerhoja. Ja sitten olen maahanmuuttajien perhekummina, puhun heille suomen kieltä ja opetan suomalaisia tapoja. Toimin itsekin vapaaehtoistyössä tuolla liikuntaseurassa, mutta tietysti täällä omassa työssäni on monipuolista vapaaehtoistoimintaa. Yes. Myönnän, kun itse alun perin sain nämä kysymykset, mitä tässä esitettiin, vaikutti minusta vähän yksinkertaiselta, ehkä vähän silleen, en pitäisi sanoa tylsiltä, mutta vähän silleen, että no nämä kaikkihan tietää, mitä vapaaehtoistoiminta on, ja no jos joku on tehnyt vapaaehtoistoimintaa, he osaavat sen varmasti kertoa, mutta
jotenkin kun näin tämän videon, niin jotenkin aloin ymmärtänyt, miten paljon syvällisemmin tätä kaikkea voi lähestyä ja miten silleen merkityksellistä se oikeasti on. Että pohtii näitä asioita ja silleen oikeasti ymmärtää sen, että vaihtoehtoistoiminta muutakin kuin vain sitä, että tekee töitä, josta ei saa palkkaa, sillä se voi merkitä jollekin erittäin paljon. Mutta kun videot on katsottu, haluaisin toivottaa lämpimästi tervetulleeksi lavalle lahtilaisen pop-rock-bändin, joka tunnetaan mukaansa tempaavista live-esityksistä, joissa välittyy yhdessäolon, hauskuus ja musiikin ilo. Toivotetaan kaikki yhdessä lämpimästi tervetulleeksi lavalle Yle Vire! Terve vaan kaikille, hei mahtavaa olla täällä näin. Huippua, että teitä on näin sankoin joukoin tullut paikalle. Vaikka talvi tekee tuloa, niin me halutaan vielä aloittaa tää ilta meidän osalla sillä, että me viedään teidät lämpimiin tunnelmiin tonne Meksikoon.
Moi vaan munkin puolesta. Tää ensimmäinen kappale oli Meksiko nimeltään siis ja se oli meidän toiselta albumilta Kuipa niitä kukkia. Ja tää biisi on myös ja tän nimi on Nukun silmään. Missä kuljetkaan, tuletko takaisin koskaan? Tulet hiukan vastaan. Kuljetaanko eri maailmoissa, vai pelkästään eri paikoissa? Elämä on sitä, mitä näkee vaan, mitä sisälle ei katkee. Kävele luoksesi taas niin kuin ennen vanhaa. Selkänä poista, kysyn sulta tunnettu sana. Onko sillä alla hänenkin? Täydellisyys on aina askeleen edellä tätä hetkeä. Et sitä kiinni saa, vaikka kulkisit kovempaa. Joka sen täyttävän helppoa sellainen asia. Se mitä usein halutaan, ei ole mitä onneen tarvitaan. Muu sillan alla hänenkin. Muu sillan alla hänenkin. Kuinka kauan joudun kävelemään, että luoksesi pääsen taas? Kuinka kauan joudun kävelemään, että luoksesi pääsen taas? Luoksilla alla hänenkin. Luoksilla alla joo, luoksilla alla hänenkin. Kiitos. Kiitos. Meillähän on siis tällainen tapa bändin kanssa, että ettei tulisi tylsää lavalla, niin siis joka biisin jälkeen vaihdetaan soittimia ja paikkoja. Onneksi tänään ei tarvitse niin monta kappaletta soittaa, niin tästä ei tule liian vaikeaa. Tää on Jos sä lähdet mun mukaan. Viivolasi kädessä, hän kulkee menemään kotiin huomista. On koko tiin tuomista.
Kiitos. Me palaamme taas myöhemmin soittamaan teille. Suuri kiitos Ylävirre. Se oli aivan upeaa ja täytyy sanoa aivan mahtavaa, että saatiin itse bändi tänne meidän tapahtumaan. Seuraavana mulla olisi vähän lisää kysymyksiä teille, johon mä toivon, että pohditaan vastauksia pääsette tässä samalla. Kysymys 1 on, mitä vapaaehtoistoiminta antaa vapaaehtoiselle? Eli mitä vapaaehtoinen saa siitä vapaaehtoistoiminnasta, jota hän tekee? Kysymys 2 on, että mitä vapaaehtoisuus antaa kohderyhmälle, eli näille, joiden kanssa sitä vapaaehtoistoimintaa tehdään. Näissäkin on silleen, että voi pohtia, koska vastaukset eivät ole välttämättä yksinkertaisia. Ja seuraavaksi niitä pohditaan videoiden äärellä jälleen. Olkaa hyvä. Itselle vapaaehtoistoiminta antaa tosi paljon. Itse siitä niin kuin hyvää mieltä ja just semmoista niin kuin auttamisen tunnetta, että pystyy niin kuin olemaan sitten avuksi, mutta myös sitten se saa myös vertaistukea täällä niin kuin perhekahvilan muilta vanhemmilta. No silloin ainakin kun omien lasten kanssa oli, niin oli tosi kiva olla mukana, että sitten tutustui samalla alueen muihin vanhempiin ja sitten muihin lapsiin, että ties kauhean hyvin kaikki sen alueen ihmiset ja oli paljon helpompi toimia kaikkien kannalta sitten. Se antaa mulle erilaisista kulttuureista tietämystä ja iloa se antaa niiden perheiden myötä. Minä tykkään ja sitten puhuu suomi. Joo, tykkään. No se antaa sitä iloa ja sitten semmoista tarpeellisuuden tunnetta, että on vielä niin kuin tarpeellinen, kun mullakin on, mä oon ollut jo useamman vuoden eläkkeellä, niin se tuo ilo itselleen ja sitä, että sä voit tehdä hyvää toiselle. Se on tosi tärkeä harrastus ja sitten semmoista niin kuin merkitystä siihen elämään, että tarkoitus on tehdä just sitä, mistä itse niin kuin pitää, niin totta kai niin kuin siinä se oma hyvinvointi kanssa niin kuin kasvaa. Kyllä siitä toisen ihmisen auttamisesta, siitä saa ehkä enemmän itselleen kuin sille autettavalle. Tulee itselle niin hyvä mieli, kun pystyy olemaan avuksi toiselle, että se siinä on. Ja jotenkin musta tuntuu, että se on niin kuin kodinperintönä tullut. Mun lapsuuden koti oli semmoinen paikka, mihinkä aina oli ovet auki ja sinne voi tulla. Äiti ja isä jo niin kuin tavallaan opetti sitä, että se minkä antaa toisille, niin sen saa niin moninkertaisesti sitten takaisin. No mä oon tehnyt sitä niin kuin hyvin nuoresti ja lähtien se on mulle niin kuin tapa jo ajatella ja olla. Ja se on mulle semmoista harrastustoimintaa. Jotenkin mulla sisäsyntyisesti on semmoinen halu toimia yhteisön parhaaksi tai kehittää yhteisöjä tai auttaa ihmisiä erilaisissa asioissa. Ja tämmöinen niin kuin ohjaajuuden tai kohtaamisen maailma on mulle tosi tuttua ja haluan sitä myös niin kuin tehdä, jakaa. Ja jos voin olla avuksi, niin se on tosi tärkeää. Antaa hirveästi uusia tuttavuuksia. Ja kyllä se antaa mullekin se, että mä näen sitä elämää niin kuin monelta kantilta. Näkee ihmisiä siellä sitten, että mä oon niin kova puhumaan, että ei hiljaiseksi jää siinä mielessä. No kyllähän se antaa sisältöä elämään. Ihan eri näkövinkkelistä niin kuin tähän yhteiskuntaan ja arkeen. Ja, sosiaalista toimintaahan se yleensä on kuitenkin. Et joku kohde sillä vapaaehtoistyöllä on ja siinä tapahtuu vuorovaikutusta ja kyllä se antaa tosi paljon sisältöä. Se antaa niin paljon. Noi ihmisten hymyt, noi ihmisten kiitokset, ne merkkaa mulle tosi paljon. Musta tuntuu, että mä saan paljon enemmän, mitä mä heille annan. Kyllä se tuo sisältöä siihen päivään ja niin kuin jotenkin semmoista merkityksellisyyden tunnetta myöskin, että voi olla avuksi jollekin ja niin haluaa vaikuttaa asioihin edes pikkusen niin kuin paremman maailman, paremman arjen puolesta niin kuin sillä paikalla, mitä itselle on tullut eteen. Merkityksellisen elämän ja ystäviä, siis tässä saa tosi ihanaa palautetta tässä työssä, mitä ei välttämättä muualla saa. Ja lapset on myöskin ollut aina sellaiset, jotka tuo hyvää palautetta. Se antaa elämän sisältöä, liikuntaa,
toimintaa, actionia, tapahtumaa, pientä jännitystä. Erilaisia ihmisiä pitää opetella kohtaamaan, kestämään ja sietämään, ja se on ollut mulle semmoinen haasteellinen paikka. Se antaa hyvän mielen, se antaa jatkamista eteenpäin. Eikö saada autettua jotain niin kyllä se niin paljon antaa, ettei sitä ikinä uskoisi. No silloin ainakin yhdistykset pystyy paremmin toimimaan, kun on niitä vapaaehtoisia. Jos ei niitä olisi ja pyörittää sitä toimintaa, niin ei silloin olisi mitään yhdistyksiä. Että se antaa myöskin sitä sisältöä. Joku voi olla vähän yksinäisempi ihminen, jolla ei ole oikein ystäviä tai sukulaisiakaan lähellä. Ja sitten sen vapaaehtoistyön kautta joskus voi ihan syntyä ystävyyssuhteita. On syntynytkin uusia ystävyyssuhteita myöskin. Ja sitten se yhteisöllisyys. Esimerkiksi siitä kertoo se, että meidän ulkoiluttajia on todella paljon ja he lähtevät porukalla ulkoiluttamaan. Niin siinä on myös se yhteisöllisyys sitten tärkeällä sijalla. Et sitten, että pystyn just sillä omalla tiedolla, taidolla, kokemuksella auttamaan muita ehkä vaikeissakin asioissa, joko siellä arjessa tai muuten, tai ihan vaan kuuntelemalla muita. Ja sitten myös kun ollaan näissä monissa tapahtumissa mukana, koen, että sitten tämmöiset tapahtumat on tosi tärkeitä, että tulee sitä yhteisöllisyyttä. No sen näkee oikeastaan tuosta meidän illanvietostakin. Tekin olette varmaan tullut huomaamaan, kuinka kaikki tulee sinne silmät loistain ja iloisina ja jokainen vähän vilkuilee siinä kahvipöytää, että mitä hyvää tarjottavaa siellä on. Ja sitten näitä meidän pöytiä, missä on kaikkia näitä askartelutouhuja, niin kyllä he siitä saavat paljon. Ja sitten me samalla pystytään antaa tätä meidän omaa kulttuurielämää, että mikä on meille suomalaisille tärkeää, aina vuotuiset ajankohdat, kaikki, niin he pääsevät mukaan. Ja sitten ehkä me annetaan semmoista turvallisuuden tunnettakin heille, että he näkee, että he on tervetulleita tänne ja me hyväksytään ne täysin meidän ystäviksi ja porukkaa. No varmaan se, että joku on että ensinnäkin he voi soittaa, kun he tarvii ihan melkein milloin vaan tietää, että mä soitan takaisin, jos mä nyt heti vastaa puhelimeen ja joku pitää heistä huolen ja samoin sitten tekee, se on sitä turvallisuuttakin siihen elämään sitten tuo ja iloa. Kyllä, auttaa kaikki ihmiset sisällä, minä auttaa. No nyt ainakin tällä hetkellä niin mä koen, että he on tosi tyytyväisiä siitä, että joku haluaa heidän kanssaan suomen kieltä harrastaa ja kutsuu kotiinsa ja näin mä koen sen. Ja kyllähän siis varmaan kun Google-käänteellä käännetään, niin sieltä tulee siis niin upeita kiitoksia ja fraaseja, että todella saa nauraa niille, että voi hyvät tavat on sentään. Mä luulisin, että esimerkiksi tätä karaokekerhoa, missä me nyt ollaan, niin mä luulen, että he odottaa sitä. Kumminkin he ovat täällä jatkuvasti tuolla asunnoissa ja ne odottaa sitä, että ne pääsee tänne. Jos nyt hiukankin heittii seuraa ja sun muuta, niin kyllä se antaa heitillekin paljon. Kyllä ne niin tyytyväisiä on, sanotaan, että jos sä käyt jossain, sanotaan esimerkiksi hänen kotona juttelemassa tai ulkoiluttaa tai jotain muuta, tai sitten käyt jossain esimerkiksi Päijät-Hämeessä sairaalassa, kun käytät, niin kyllä ne niin onnellisia on, ettei sitä ikinä uskoiskaan. Se on kyllä se antaa heitillekin paljon. Seuraavaksi siirrymme vähän erilaiseen toimintaan taas, kun me kutsumme live-musiikkia soimaan. Eli kutsutaan yhdessä lavalle jälleen 5 ystävän ja hyvän meniin muodostava bändi Ylävireen. Kiva olla takaisin. Koska eletään joulukuuta ja vähän tällaista pikkujouluaikaakin, niin sattuu olemaan, että me ollaan myös bändinä tehty sellainen joulubiisi ja joulukappale, niin haluaisimme sen seuraavaksi esittää teille. Tää kertoo pikkupoika Petterin joulusta. Sisään, mutta toki aina missään. Joulua toivoton ja on niin levoton. Pikkupoika Petteri tahtoo kovasti
äärimmäisistä suoratoistopalveluista, niin ei muuta kuin sieltä niin talteen ja kuuntelemaan. Ja totta toki on meillä myös levyjä, ihan fyysisiä sellaisia tehtynä, niin niitä saa myös. Seuraavaksi mennään kappaleen nimeltä Elämä on siistiä. Viikonloppu fiilis, varollista virta.
tosiaankin ja tottelut, että aika on nyt siis loppu. Lähtekää kuuntelemaan hyvää joulunodotusta. Suuri kiitos vielä ylävireen. Nyt kun olemme saaneet bändin kiitettyä, ja hyvässä syystäkin se oli aivan upea esitys, meillä olisi vielä muutama muu kiitos, jonka haluaisimme esittää. Kyllä vain. Kiitos kaikille tapahtuman järjestelyissä mukana olleille koordinaattoreille, juhla-apulaisille, yhteistyökumppaneille ja juhlan sponsoreille. Ja yhtä lailla koulutuskeskus Salpauksen opettajat ja opiskelijat, kiitos teille. Kaikki tämä video ja muu tekniikka on sieltä teidän kautta, niin kiitoksia. No sitten myös esiintyjät sekä täällä paikan päällä että tuolla videoiden välityksellä, niin kiitos teille. Ja pääsin muuten näiden videoiden kuvausten aikana kokemaan ihan mielettömiä hetkiä, kun haastattelin teitä vapaaehtoiset. Ja ihan, ei kyllä ilman kyyneliä ja liikutusta vältyttyä, niin ihania hetkiä pääsin siellä näkemään. Mutta tänään suurin kiitos kuuluu sinulle, vapaaehtoinen. Kiitos, että olet juuri tänään, juuri tässä. Kiitos, että annat aikaasi, toimit ja teet, touhuat, vaikutat, olet aktiivinen. Kiitos, että välität, huolehdit, tuet ja vähennät sellaisen taakkaa, joka ei itse siitä selviä. Kiitos myös, että pidät huolta itsestäsi, teet sen, minkä pystyt ja jaksat ja toimit omien voimavarojesi mukaan. Kiitos, että laitat ilon kiertämään, tuot piristystä arkeen ja teet pyyteettömästi hyvää. Kiitos, että olet mukana. Kiitos Anna ja kiitos vielä yleisesti Päijät-Hämeen vapaaehtoistoiminnan verkostolle ja Lahden kaupungille tämän juhlan järjestämisestä. Haluan myös kiittää teitä, yleisöä, jotka tänne saavuitte paikan päälle, osallistutte tapahtumaan, teille ystäville ruudun takana. Minä suurin kiitos.